Hei, minä olen Petrus Roderus ja tämä on Kysy mitä tahansa Petrukselta Ask Me Anything, jota on rummutettu vuodesta 2021 keväästä saakka joka viikko. Tämän päivän kysymys kuuluu, mikä oli ensimmäinen palkkasi ja mitä teit sillä? No itse asiassa minä en muista, mikä oli ensimmäinen palkka, koska minä en saanut mitään pyyteettä. Eli ilmaista rahaa ei tarvittu. Toki meillä oli viikkoraha. Siihen aikaan puhuttiin viikkorahasta. 70-luvun lopussa, 80-luvulla sai viikkorahan, mutta se ei ollut palkka. Sitten jossain vaiheessa tein jotain sellaista työtä, josta maksettiin jotain palkkaa. Minä olin 3 kesänä poimimassa mansikoita. Sitähän ei kukaan suomalainen tee enää nykyään, mutta se on erittäin raskasta työtä ja kaikki työ on arvostettavaa työtä, ihan kaikki. Ja siellä olin 3 kesänä vuonna 88, 89 ja 90. Mutta ennen noitakin vuosia olin töissä. Mutta mitä minä tein ensimmäisellä palkalla? No, mitä suomalainen nuori mies tekee, kun se pääsee pois kotoaan, niin mitä se tekee ensimmäisellä palkalla? Jotain sellaista, jonka jätän teidän mielikuvituksen varaan ja jota en suostu kertomaan. Osa siitä meni, muistaakseni ostin jotain pienoismalleja ja semmoista, mutta muutama tupakkiaskinkin taisin ostaa ja kun siellä oli kotua pois, niin muutama Marlboro taisi mennä, mutta en muista ihan tarkkaan mihin sen pani, mutta ensimmäiset palkat oli kun sain sen käteen, niin se tuntui hienolta. Se oli ruskeassa kirjekuoressa ja siellä oli seteleitä. Se meni hurlum hei, se ensimmäinen palkka. Eli sillä tavalla, että siitä ei jäänyt kun tuulen huutoma piip jäljelle. Vanhat suomalaiset ymmärtävät, mitä se tarkoittaa, tämä sanonta. Mutta ensimmäinen palkka. Se on aika tärkeä asia ja sinänsä, että se jää mieleen, että palkkaahan maksetaan ansiosta. Eli siitä, että sinä teet jotain. Ei siitä, että sitä annetaan säälistä toiselle, vaan siitä, että sinä olet tehnyt jotakin ja sinä olet ansainnut sen. Se kannattaa aina muistaa, että jokainen ihminen, joka tekee työtä, on ansainnut palkkansa. Miten arvotetaan palkka on eri asia. Toisten ihmisten työstä maksetaan enemmän kuin toisten. Kuka minä olen sanomaan, miksi toiselle ihmiselle maksetaan enemmän kuin toiselle. Sen takia puhutaankin kysynnän ja tarjonnan laista. Ja valitettavasti joidenkin mielestä näin ei saisi olla. Minä olen täysin eri mieltä asiasta. Minä olen sitä mieltä, että kysyntä ja tarjonta pitäisi olla se päättävä tekijä siinä, millä perusteella joku ihminen saa palkkaa. Meidän on ihan turha kauhistella sitä, että joku urheilija saa valtavia rahasummia. Hän saa juuri siksi, että sinä siellä katsot hänen otteluitaan ja mainostajat huomaavat sen, että ihmiset, 100 miljoonat, jopa miljardit katsovat tätä kyseisen urheilijan otteluita. Ja nämä mainostajat sitten maksavat eri tavoin. Ja tämä urheilija saa niin sanottuja rojalteja tai en tiedä teknistä termiä, miten siinä käy, mutta niitä on ihan turha päivitellä, että miksi urheilussa saa niin ja niin paljon ja miksi sitten jossakin toisessa työssä saa vähemmän. On myös olemassa töitä. Englanniksi on sellainen sana kuin entry level job, eli sellainen työ, johon ei tarvita oikeastaan minkäänlaista muodollista koulutusta. Toki Suomessa tarvii suurin piirtein tulitikun raapasemisen koulutuksen tänä päivänä ja jonkun kortin byrokratian takia ja kaikkien lupien takia. Niin hyvin paljon semmoisia töitä, mihin pitäisi jokaisen ihmisen totuttautua, millä jokaisen ihmisen pitäisi päästä totuttautumaan työntekoon. Ja valitettavasti nuori on hirveän vaikea päästä töihin. Sellaiseen niin sanottu entry level jobiin, eli sellaiseen työpaikkaan, missä ei ole muodollista vaatimusta. Esimerkki. Vuonna 1990 olin rakentamassa. Mulla on 2 vasenta kättä, vaikka sillä niin sanotusti en ole mikään kääntäjä, mutta minäkin olen ollut rakennustyömaalla töissä. En osannut yhtään mitään, mutta vahva kun oli, niin pantiin lautoja kantamaan.
Sillä tienasi ihan kohtuullisesti. Ja se oli itse asiassa ihan hauskaa, että kaveri otti minut mukaan sinne töihin. Niin semmoinen, tänä päivänä se on mahdotonta. Siihen pitää olla hirveä määrä kaikenlaisia lupia. Silloin riitti vain, että kypärä on päässä ja turvakengät. Niin valitettavasti tämmöinen työ loistaa poissaolollaan Suomesta. Että ihmisten on vaikea työllistyä erilaisten sääntöjen takia. Mutta nyt mentiin ohi sitä kysymyksestä ensimmäisestä työpaikasta. Virallisesti se oli Antinmäellä, Suonenjoella, yksi Suomen suurimpia mansikkatiloja. Ja Hannes Maukonen, edesmennyt isäntä, oli siellä isäntänä ja siellä oli 130 poimijaa. Ja nisua sai joka päivä syödä ja nukkua semmoisessa mökissä. Ja mulla oli 3 mukavaa kesää. Ihan mukavia muistoja. Jotkut teistä, olen sanonut jopa fanipostia, muistavat minut sieltä, koska olin 2 jälkimmäisenä kesänä sitten työnjohtajana siellä. Kiitoksia.